Mitä vittua nyt? Tuon patta. Miksi tää lopu ikinä? Miksi nyt pitää jotakin vitun tuon pattaa tehdä tää saatana? Mikä vitun tuon patta? Mikä vitun tuon patta nyt vittu? Mitä nyt saatana? Kionne dog. Ei oo mitään vitun pattatinejä saatana vittu. Vitu huora saatana! Eikö oikein nomeet ihan vitun perseestä saatana? Ihan yli kaikenko nomeja kyllä vittu saatana, että vituuttaa nää saatana vitun pätkät vittu. Vittu! Ite vihaan kun nomeja perkele! Mä vihaan saatana, vittu kattokkaa vittu mä hakkaan saatana. Meikä vittu saatana vittu hakkaa vittu teijät vittu kaikki. Perkele vittu mä vittu pieksän vittu paskat pihalle näistä saatana nomeista. Saatana että vittu vituuttaa. Kattokkaa saatana. Vittu velää vittu yhtä ala vittu ryppyille vittu minä hakkaan vittu. Minä hakkaan, minä lyön. Minä tuun lyömään vittu. A few moments later. En tiedä, kuulitteko te puhetta tosiaan? Kuulitteko te puhetta? Sanokkaapa ukot. No sanokkaapa mitä siellä sanottiin. Tästä lähtee mitä puhuu äärimmin hiljaa. Kuulitteko te puheen? Sanokkaapa mitä puhuu. Sanokkaapa mitä Pompulat sanoo. Oliko naurettava? Oliko naurettava tosiaan? Tästä lähtien pitää supattamalla puhua. Joku chatin ukko oli tosiaan saattanut soittaa poliisille ehkä. Oli poliisit. Onko naurettava? Tuli vaan mieleen, että olikohan joku chattiukko soittanut poliisille. En mä usko, että mä oon niin metelöiviä hän voi nyt sinäinen ollut, että Pompulla taas pitänyt soittaa. En mä nyt niin metelöiväinen oo ollut täällä. No en oo kyllä ollut. Niin siis, miten mä pääsen sinne Eippi-atollille? En mä kyllä kovin metellöinyt. Se piti sen Daeron kautta mennä. Missä se Daero nyt on? Eikö se täällä pitänyt olla se Daero? Joastis. Onko se tästä? On pitäis sinne Eippi-atollille saatana piestä. Kyllä se joku Jonne on soittanut Pompulat taas tänne. Niin tossa. Vittu oli taas poliisit ovella, voi vittu. Pompulat oli taas saatana. Onko naurettava, kun joka kerta kun ottaa kaljaa, niin tulee Pompulat. Se on aina Pompulat saa spavanattua asunnolle, jos ottaa olutta pikkusen. Sen Pompulat tulloo aina. Missä tiikkipuu saatana? Ei kun vittu, eikö tää oo vittu apeato oli perkele vittu.